Mikä on autotune ja miten sitä käytetään? BB Sound. Onks sul ikinä käynyt tälleen? Miksi mun ääni on niin hidas ja tulee jäljessä? Autotunen asetuksesta sä löydät kohdan, jossa lukee low latency. Paina se päälle, jotta se ei kuormita suoritinta äänityksen vaiheessa, ja kun miksaat, niin paina se pois päältä, jotta saat parhaan mahdollisen laadun siitä. Metatunessa tämä nappi sijaitsee tässä. Nyt voit laulaa ilman, että ääni tulee jäljessä. Entä onko sul käynyt näin? Onks sun rakkas ollut ikinä haittaa? Miksi sä teet mulle näin? Baby, mä tarvis susta taukoa, älä tuu mua päin. Autotunen säätäminen perustuu beatin eli instrumentaalin sävellajiin, ja sen voi tarkistaa tästä. Ja lisäksi käyttäen key-detektoria tai autokiita. Ja nyt sul varmaan herää kysymys, miksi mä tarkistan saman asian 2 kertaa? Tunebat ja key-detektor voi välillä heittää väärän sävellajin, joten jompikumpi niistä on aina oikeassa. Sen takia sun pitää tarkistaa 2 kertaa. Lisäksi sä oot varmaan huomannut key-detektorissa ja autokiissa tämän A-kirjaimen ja 3 lukua siinä. Ne näyttää, että onko biitti detunessa. Detunen tavallinen arvo on 440 Hz, mutta tuottajat välillä vahingossa tai tahalleen vaihtaa sen ylemmäs tai alemmas, jonka takia artisti ei pysty osumaan nuottiin, vaikka key on laitettu oikein. Otetaan esimerkiksi Playboi Cartin ja Lil Babyn viimeinen biisi. Spin this shit on the breakfast, look at my house, the baddest. Spin this shit on the breakfast, look at my house, the baddest. Black boy, white boy, swag, I'm tatted like I'm Spanish. We go SPJ, it's a pool party, test me when you in. Ihan sairas biisi kyllä, mut jotenkin huomaa, että Cartin ääni ei ihan osu nuotteihin. Miten tää on mahdollista? Entä kuulostaaks nyt paremmalta? Spin this shit on the breakfast, look at my house, the baddest. Spin this shit on the breakfast, look at my house, the baddest. Black boy, white boy, swag, I'm tatted like I'm Spanish. We go SPJ, it's a pool party, test me when you in. Mä vaan nostin detunea Cartin äänessä, jotta se täsmää biittiin. Eli sun pitää katsoa key-detektorilla A-luku ja laittaa se tänne. Kun detunea on vaihdettu, se meinaa sitä, että nuotti soi 2 nuotin välillä, joten siihen on vaikeata osua. Jos sulla ei ole mitään hajua, mistä mä puhuin äsken, niin nyt mä kerron, mikä autotune on ja miten sitä oikein käytetään. Kun ihminen laulaa, ääni ei aina osu oikeaan nuottiin. Autotune vetää äänen oikeaan nuottiin ihan samalla tavalla kuin tekstin korjausohjelma korjaa kirjoitusvirheitä. Autotune voi tehdä hyvin huomaamattoman korjauksen niin, ettei kuulija edes huomaa sitä. Tai sitä voi käyttää tarkoituksella tehosteena, jolloin laulu kuulostaa robottimaiselta, vähän niin kuin T-Painillä tai Travis Scottilla. Nyt kun sulla on jonkinlainen käsitys, mikä autotune on, mä voin näyttää, miten sä käytät sitä. Laita autotune eri kanaville, jotta nuotit ei mene päällekkäin. Tämä on yleisin virhe, jonka tuottajat tekee. Ensin sinun pitää laittaa oikea sävellaji sekä detune, josta puhuin aiemmin. Äänittämisen vaiheessa suosittelen käyttämään autotune-artistia tai metatunea. Sen jälkeen valitse, minkälaisilla äänellä sä laulat. Low male on matala tai perusmiehen ääni. Alto tenor on korkea miehen ääni tai matala naisen ääni. Ja soprano on tosi korkea miehen ääni tai korkea naisen ääni. Itse käytän low malea melkein aina. Ja jos esimerkiksi laulat koko biisin low malella ja jossain kohdassa nostat ääntä, niin silti suosittelen käyttää koko biisissä low malea. Return speedillä voit säätää, kuinka nopeasti autotune vaikuttaa sinun ääneen, eli kuinka kovaa autotune toimii, ja mitä pienempi luku, sitä kovemmin se toimii. Eli 0 on 100%. Älä ikinä laita sitä 0, muuten ääni rupeaa kuplimaan. Itse mä laitan yleensä 1-7 return speed. Humanize tekee sinun äänestä elävämmän, ettei kuulosta täysin robotilta. Itse laitan aina 50 ja suosittelen sitä. Trackin kohdassa suosittelen aina laittaa 100. Tässä on kaikki, mitä sun pitäisi tietää autotunesta äänityksen vaiheessa, joten siirrytään miksauksen vaiheeseen. Miksauksessa suosittelen käyttää Autotune Prota tai Metatunea, mutta itse käytän Metatunea. Tässä vaiheessa otetaan Low Latency Mode pois päältä ja valitaan, kuinka pitkiä nuotteja artisti laulaa. Eli jos artisti laulaa Eli jos artisti räppää nopeasti, me valitaan short. Ja jos artisti laulaa pitkiä nuotteja, me valitaan long. Tämä tehdään sitä varten, että autotune toimii täydellisesti. Sustain toimii aika samalla periaatteella kuin return speed, eli mitä robottimaisemman äänen haluat, sitä enemmän sitä laitat, ja mitä luonnollisemman äänen haluat, sitä vähemmän sitä laitat. Ja 100 on siis se maksimiluku. Itse mä laitan aina jossain 70-100 välissä. Välillä käy silleen, että artisti laulaa niin ohi nuotin, että sitä autotunella ei
pysty korjata. Ja mä oon niin flame sekä tonnin Teijo, kuuntelin heit, luin kommentteja. Tässä vaiheessa on paras pyytää artistia laulamaan tämä kohta uudestaan, mutta jos sitä ei pysty tehdä, niin kuin sitä yleensä ei tehdä. Tätä varten on keksitty Melodyne, jossa sä voit manuaalisesti vaihdella nuotteja. Melodyne näyttää vaikealta, mutta mä lupaan, että sun ei tarvitse tietää musiikkiteoriaa tätä varten. Laita Melodyne ennen autotunea, jotta jo korjatut nuotit menee autotuneen. Tässä on 3 työkalua, joita tarvitset. Näin voit siirtää nuotteja ylös tai alas. Tee se vain kuulon perusteella ja kuuntele edellisiä laineja biisistä, jotta löydät oikean nuotin. Välillä käy sille, että Melodyne näyttää 1 nuotin, mutta siinä on oikeasti 2. Sitä varten tällä työkalulla leikkaat nuotin kahtia ja säätelet niitä erikseen. Jos silti nuotit kuulostaa huonoilta, käytä tätä työkalua. Se ei muuta nuottia, mutta muuttaa sen, millä kaarella se on laulettu. Sen jälkeen, kun nuotit on korjattu, ota autotune pois, jätä pelkkä Melodyne ja tallenna tämä laini, jota korjasit. Sen jälkeen, kun se on bouncattu, voit siirtää sen kanavalle, jossa on autotune. Tässä oli kaikki, mitä sun pitäisi tietää autotunesta ja nuottien korjaamisesta. Mun biittejä löytyy Telegram-kanavasta. Ja jos sä haluat miksata tai äänittää sun biisin mun luona, niin koodaa mulle IGs. Tilaa tätä kanavaa, jos haluat oppia lisää musiikista.